Kiitoksia Sasukelle. Mä kattelin tuossa noita sun poseerakset. Hirveen vakana. Onko sä ajatellut, että sä voit joskus ottaa ihan rennosti? No, saattais ehkä onnistuakin, jos vaan pääsisin tuosta Itachin jahtamisesta vähäksi aikaa. Oos niitä itse kullakin. No, siihen liittyen, onko sulla täällä nimenomaisessa tapahtumassa sitten joku erityinen tehtävä, mitä oot suorittamassa? Kyllä, olen jahtaamassa Itachia. Toi ei ollut ihan hirveän vaikea. No, olettaen nyt sellainen epätodennäköinen tilaisuus, että ei oikein täällä saa kiinni. Mihin täältä sitten jatkuu matka? No, koitetaan jatkaa sitten sinne anime-tuneen paikkaan. All right. Hei, kiitoksia Sasukelle.